He visto. Me he visto. Arma de tal, son blama. Son blama. Son blama.
sulla. Mamma paina perdere. Eridale tenes. Mamma paina perdere. No. Mamma paina perdere. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö se ole mikä? Mulle tai... Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän Romusen kanssa tänne reaumaan? Ei vittu, mehän vittu jo. Ota vittu pats. Tuolla lailla, nyt saatana olla hehtiä, mä tiedän. Mä tiedän. Mä tiedän.